Kaarankajärvi sijaitsee 200 kilometrin päässä Isojoelta. Kyllikin katoamisyönä oli kuumeinen maanviljelijä Aarne Autio pihamaallaan järven rannalla 4 aikaan aamulla. Yhtäkkiä hän kuuli naisen avunhuudon, jota seurasi 2 pistoolin laukausta. Samana aamuna hän havaitsee harmaan auton, jossa on 2 miestä. Öisillä huudoilla oli toinenkin kuulija. Eräs nainen muisti kuulleensa laukausten lisäksi seuraavan sananvaihdon. Nainen. Päästäkää nyt minut irti jo. Kyllä te olette jo minua kiusanneetkin. Ensimmäinen mies. Antaa sen mennä. Toinen mies. Ei sovi enää. Kaarankajärven rannat ja Matalan järven pohja tutkittiin sentti sentiltä. Jälkiä öisistä vieraista löydettiin, mutta mitään muuta naaraan ei tarttunut. Sitkeät etsinnät keskeytyivät, kun Kaarankajärvelle kiiri tieto Kyllikin suohaudasta. Suomalainen poliisi, kuin myöskin muiden maiden poliisit, käyttävät selvänäkijöitä sellaisissa tapauksissa, joissa tie on joka puolella muuten noussut pystyyn. On tutkittu kymmeniä, ehkä satoja linjoja. Kyllikin tapauksessa muun muassa poliisi haastatteli ja kuulusteli noin 5000 ihmistä ja 500 henkilöä epäiltiin. Tie nousi joka puolella pystyyn, mitään uutta ei ilmennyt. Tämä oli tavallaan sellainen, voisiko sanoa, viimeinen keino, viimeinen mahdollisuus. Kaarankajärven mysteeri piti osaltaan Kyllikki Saaren murhaa esillä. Mielikuvien voima muokkasi tapausta jännittävän amerikkalaiseen melodraamasuuntaan. Kirkkoherra Kauko Kanervon pidätys toi lopullisesti tarinaamme ne ainekset, josta voisi syntyä joko maailmankirjallisuutta tai saippua oopperaa. Kirkkoherra Kauko Kanervo toimi Isojoen sielunpaimenena Kyllikki Saaren ollessa rippikouluiässä. Hän tunsi Kyllikin henkilökohtaisesti. Kyllikki oli työskennellyt apulaisena kirkon kansliassa. Kauko Kanervo muutti Isojoelta Merikarvialle 3 viikkoa ennen Kyllikin katoamista. Hänen nimensä yhdistettiin murhaan 3 vuoden tutkimusten jälkeen. Intohimoa, rakkautta, syyllisyyttä, tuskaa vai petosta, viettelyä ja lopulta kuolemaa. Ainakin suuria tunteita ja lopullinen kohtalo, murha. Kanervon henkilöhistoriasta poimittiin nopeasti esiin seikkoja, jotka antavat kyseenalaisen kuvan kirkonmiehestä. Vuonna 1944 hän oli kenttäpappina kiinnittänyt upseeritoverien huomiota naisseikkailuillaan. Samoihin aikoihin joensuulainen nainen syytti häntä raiskauksesta. Sodan jälkeen Kanervo siirtyi lähetystyöhön Afrikkaan, mutta ura päättyi karkoitukseen. Syynä epäsivellinen käytös, mikä tarkoitti suhdetta erääseen sairaanhoitajattareen. Syyte rippilapsen viettelemisestä toi huhtikuun 4. päivänä vuonna 1956 Kanervolle kuritushuonetuomion. Kun kirkkoherra poistui Parkanon käräjäsalista, odotti ulkopuolella musta auto ja komisario Axel Skogman. Kanervo pidätettiin epäiltynä Kyllikki Saaren murhasta. Lyhyt henkilöhistoria ei tee kenellekään oikeutta, ei kirkkoherra Kanervollekaan. Ja jokaisella, joka näkee silmissään Irstaan papin viettelemässä vietonta rippikoulutyttöä, tulee varmasti yllätyksenä seuraava katkelma vietellyn tytön päiväkirjasta. Voi kuinka ihana on rakkaus. Eilen illalla Kahrinmäen luona, kun sain olla hänen kanssaan, en unhoita niitä hetkiä. Olemme tavanneet jokuja kertoja ja voi kuinka olen aivan sekaisin. Viime perjantaina oli nuorten piiri Selinillä ja palatessa tuli hän oikopolkua tielle. Kuu paistoi, istuimme mättäälle kuusen juurelle ja siinä kuun valossa, kuinka hän oli kaunis, niin ihmeen kaunis. Tämä kaikki on kuin kaunista satua. Kuinka tämä päättyy, se on vielä salaisuus meille. Tahdon olla hänen kokonaan, antaa kaikki hänelle. Kaikki. Sitten kun tulee aika, ei vielä. Niin,
Entäpä jos se sittenkin oli suurta rakkautta? Oliko Kauko Kanervo tuiki tavallinen, herkkä ihminen? Poliisikuulusteluissa tärkein paljastus oli se, että Kyllikki Saari oli kirjoittanut Kanervolle henkilökohtaisen kirjeen vain 3 päivää ennen katoamistaan. Kirje oli sisältänyt sielunhoidollisia asioita. Kyllikki Saari oli lähtenyt kohtalokkaalle kotimatkalleen pelokkaana, ikään kuin aavistaen, että jotain saattaisi tapahtua. Olisiko Kyllikillä ja Kanervolla voinut olla salainen suhde? Tätä ei saada koskaan tietää, eikä myöskään sitä, oliko kyseessä seksuaalirikos. Suohaudasta löydetty ruumis oli pahoin mädännyt. Tutkijat eivät voineet päätellä, oliko Kyllikki neitsyt. Se tiedetään, että raskaana hän ei ollut. Odottiko Kanervo Kyllikkiä metsäpolulla? Kanervon siveysrikosjutussa salaisena kohtaamispaikkana oli ollut metsä. Oliko Kanervo vaihtanut seurakuntaa, jotta salainen suhde nuoreen kanslistiin olisi katkenut? Kauko Kanervoa ei koskaan asetettu syytteeseen Kyllikki Saaren murhasta. Hänellä oli katoamisillaksi kotiapulaisen antama alibi. Mutta kuinka pitävä se on, kun tapahtumasta oli kulunut vuosia. Kanervon linja jäi yhdeksi tutkimuslinjaksi, joita yhteensä on ollut lähes 400. Kauko Kanervo oli loppuikänsä leimattu mies. Hänestä oli kirjoitettu palstametrettäin, puolesta ja vastaan. Mutta kun rikos jäi selvittämättä, se tarjosi lehdistölle uusia juonenkäänteitä ja persoonia. Lopputuloksena Suomeen syntyy uusi lehtimiesryhmä, rikosreporterit. – 1950-luvun Suomessa koettiin ensimmäisiä merkittäviä mediatapahtumia. Olympiakisat, Armi Kuusela, Mannerheimin hautajaiset ja suurlakko. 5. ja kaikista spontaanein olivat Kyllikki Saaren hautajaiset. Niistä kehkeytyi paitsi muistotilaisuus, myös surullinen ja uskomaton ilmiö. Musta sirkus. Lokakuun 25. päivä pidettyihin hautajaisiin kerääntyi uteliaita kaikkialta Suomesta. Paikalla oli 25 000 ihmistä, mikä on enemmän kuin Helsingin olympiakisojen avajaisissa. Kirkon ulkopuolella oli kovaääniset, joista siunaustilaisuus kaikui kirkkopihalle. Ja tottahan toki tuhannet ihmiset piti myös ravita, syöttää ja juottaa. Ja miksei heille siinä sivussa olisi myynyt muutakin. Muistotilaisuutta edelsi vaikuttava surusaatto kunniakujineen.
Julkisuus loi nämä karnevaalit ja lehdistö hyödynsi ne tehokkaasti. Suomen kansa osoitti, että se tuomitsi veriteon. Mutta purkautuiko hautajaisissa myös syvempi kansakuntaa järkyttänyt suru? Kuvasiko viattoman neidon kohtalo Suomi-neidon kohtaloa? Jos mä tiivistän mielikuvani Kyllikkisaaren hautajaisista, niin sanoisin, että Narvan marssista alkaen ne olivat suuret sankarihautajaiset. Jotain sotaan patoutunutta niissä haudattiin.